tietysti ensimmäistä kertaa Keijo Vilkunen kertoo tässä kirjassa oman näkemyksensä, miten asiat on mennyt. Mä pyrin niitä kyseenalaistamaan. Miten tämä prosessi lähti sun kohdalta liikenteeseen, tämä Keijo Vilhusen elämänkerran tekeminen? Mä sain kesällä 2020 itse asiassa Pepe Jürgensiltä, joka on mun entinen työkaveri, ja edelleen tietysti ollaan Pepen kanssa tekemisissä, mutta radiomaailmasta, niin häneltä yhteydenoton, että kiinnostaako tehdä tämmöinen kirja. Mä en tiennyt silloin, että hän tuntee sitten taas Keijo Vilhusen. Ja tämä oli se eka yhteydenotto, jonka kautta rupesin miettimään, että tarina on kieltämättä kiinnostava. Vilhunen on mystinen mies ja pienen puntaroinnin jälkeen sitten tässä sitä ollaan. Kyllä. Oliko jossain kohti prosessia semmoinen, että tuleekohan tästä mitään vai oliko vahva luotto koko ajan? No en mä tiedä. Kyllä tämä on pitkä prosessi. 1,5 vuotta tätä on tehty ja koitettu huolellisesti tehdä. Mutta jotenkin tässä on ollut mulle isona apuna se, että mä oon päässyt tapaamaan erilaisia ihmisiä ja käymään niitä keskusteluita. Vankeinhoidollekin haluan antaa ison kiitoksen siitä, miten yhteistyö on toiminut. Että kyllä tämä on mennyt silleen kuitenkin mun mielestä ihan suunnitellusti. Kyllä. Loppuu vielä. Millainen Keijo Vilhunen on sun mielestä? Millainen kuva on tässä tullut? Tuo on tosi vaikea kysymys vastata. Mä oon tuntenut hänet niin kuin ammatillisesti tämän kirjaprojektin kautta, mitä tässä nyt tulee, 2 vuotta alle. Se on tosi lyhyt aika luoda ihmisestä kovin sellaista niin kuin selkeää luonneanalyysiä, plus että mä en ole tuntenut häntä ollenkaan silloin, kun hän on ollut siellä rikollisen maailman ytimessä. Mutta yleisellä tasolla niin hän on häikäilemätön rikollisjohtaja ja samaan aikaan myöskin sitten siellä on niin kuin aika vahvat perhearvot. Kiitos. Kiitos.